ajoi juuri tasan 1/1000 sekunnilleen tuohon indeksiin. Vielä viimeiset kytmen pumppaukset. Siellä on varmasti öljyä yhtä silmään. Ja sitten ollaan valmis lähettämään Mika lisenssilähtöön. Rata 1 Mika Ihantalo. Ja Mika pysäyttää kello takaa 12.156. Ja nyt kun katsoo tuota line-up-kameraa, niin sinne on saapumassa jo ensimmäisen ryhmän, eli Super Pro ET:n kalustoa. Ja Super Pro ET-sarjahan on beta-työkalujen sponsoroima sarja. Ja beta-työkalut löydät 36sales.fi-sivustolta. Mukana tukemassa tätä sarjaa on Vantaan Laatuauto, Rautakauppa Lehto, Martelius Exhaust, Road Machine Oy, Outaprint Oy sekä Kaivutyöt Pertti Huotari. Osakilpailun voittaja kuittaa 250 euron palkintocheckin, siis ihan rahaa. Runner up 150 euroa. 3 ja 4 saa 50 euron lahjakortin Road Machine Oylle. Ja tasan indeksiin ajanut kuittaa vielä extra 100. Eli tämä siis Super Pro ET. Että Super Pro ET-sarjan palkintopotista. Ja ensimmäisen lähtöön meillä on tulossa Juha-Pekka Lehto Kavion mukaiseen sooloon. Lehto oli laittelun 1 ja saa siitä sitten ekarundille Kavion mukaisen soolon. SM-pisteissä Lehto on tällä hetkellä siellä 10, mutta sehän ei miehen menoa haittaa. Ja nyt kun tässä odotellaan vielä viimeisiä ryhmän autoja tuonne line-upiin, niin kerron, että tämä Super Pro ET-ryhmä on niin sanottu dial-in ryhmä, eli jokainen kilpakuljettaja itse määrittelee itselleen sen ihanneajan, mitä lähtee tavoittelemaan, ja tietenkään sitä ihanneaikaa ei saa alittaa, mutta taas vähän lähelle pitäisi pyrkiä siihen ajan. Ja sieltä J.P. Lehto saapuu mustana harmaalla GM-kulkilla. Hirvetä kyytiä takarenkaalle. Ja katsomassa saa laittaa, jos ei muuta, niin vaikka lämpimikseen kättä yhteen, siitä tiimit tykkää.
Ja Dialin on tosiaan IP-lehden auton ikkunassa 8,60 sekuntia. Ja sitä hän lähtee tavoittelemaan. Ja koska hän hysyttää autoa tuohon seiskeelle, niin saa painon ylös. Täysillä päätyy. Ja 8,603, oi, 3000 sekuntia indeksissä. Oi, kyllä nyt on pussi vereellä. Auto on kusissa. Näyttöön ykköspaikka ei todellakaan ollut ihan mikään pikkulisti. Seuraava pari tulee radalle 1, Pekka Junninen, rata 2, Lotta Remai. Tällä hetkellä Lotta on S-pisteitä 3. Ja Pekka on katsotaan siellä siellä on 4. Ja Pekka Junnisen ylispolta saa Dialin 8,9 sekuntia, kun Lotalla on 8,55 sekuntia. Eli tämä tarkoittaa sitä, että noin 40 sekuntia aikaisemmin Pekka pääsee matkaan. Ja katsotaan miten Lotan hermo kestää tuossa lähtövaloissa katsella Willis-Polten pyöreitä takavaloja. Ratailun Pekka Junninen rata 2 Lottaren maahan. Se. Ja voitto on ajaa Pekka Jullinen ajalla 9,003. Lotta Remaa putoaa tältä kierrokselta ajalla 9,075. Lotta on nyt hieman. Pitovaikeuksia tuolla sitten, koska aika vähän putosi. Mutta eteenpäin. Meillä pitäisi olla tässä parissa radalle 1 Ito Ahonen, rata 2 Kylköntä. Mutta kun katson, niin Ahosen autoa en näe täällä. Eli tässä Kylköntä ottaa ei Taavion mukaisen soolon ja sillä indeksi on 8,35 sekuntia. Katsotaan mihin hän pysäyttää kellot tällä kertaa. Nimittäin johtaa S-pisteitä. Ja oli lajittelun 3. Sisällä 0,46 reaktiolla. Siinä pysäyttää kellot aikaan 8,320. Pikkuisen alittaa indeksiä, mutta se ei nyt tässä soololähdössä ei haitata. Mutta parilähdössä niin se on ollut automaattisesti poistuu toiminta. Seuraava pari meillä on tuossa radalle 1 Eka Leino, rata 2, samoin Raikkuo. Ja sieltä nyt sitten työnnetään Samu Roikkoon katsoja tänne lähtöalueelle. Koska niin, että ei 20 päälle. Katsotaan työnnetäänkö auto samaiseen tuon takaisin lainattiin ja Eka Leino. Okei, lähtää näyttää, että Leinolle tulee tästä ei Taavion mukainen soolo. Eli valitettavasti Samu Raikkoon auto on rikkoontunut tässä kylmyksessä, eli
Leena lähtee tästä ei Kaavion mukaiseen sooloon. Ja 9.40 on siellä ja maalissa kello kilttaa 9.646. Ja tästä pari lähdettä Esa-Leena jatkoon. Selottelu tuossa Rata 1 Patrik Björkholm, Rata 2 Seppo Iivonen. Iivonen oli laittanut 7. Björkholm oli toinen. Katsotaan miten tässä lähdössä tulee käymään. Rata 1 Patrik Björkholm, Rata 2 Seppo Iivonen. Ja siellähän nyt ihmetellään Seppo Iivosen päälinjaa, se ei ole tässä Tuulosissa eikä Katalosissa, vaan se on Tuulosissa kuulemma. Ja Seppo Iivosella saa 9.25. Eli tässä parilähdössä on siis Rata 1 Patrik Björkholm Daelin 8.30 sekuntia, Rata 2 Seppo Iivonen Daelin 9.25 sekuntia. Ei! Iivonen alittaa indeksinsä ajalla 9.238. Ja jatkoon Kruisalle Patrik Björkholm ajalla 8.338. Ja seuraava pari radalle. Radalle 1 Iikka Hyvärinen, Rata 2, Jenna Kakkonen. Ja Iikka Hyvärisellä siellä on tuolle 5.5 Seville on 9.00, Jenna Kakkoselle Toita Karinalle on 9.80. Rataryhmä tsekkaa vielä sieltä, että Jennan autosta ei ole valunut tuohon lähtöalueelle mitään ylimääräisiä esteitä, eikä pudonnut mitään osiakaan, joten voidaan turvallisesti ajattaa kilpalähtö loppuun. Lähettäjä näyttää autot tuonne lähtöviivalle. Eli Rata 1 Iikka Hyvärinen 50 Sevillä. Rata 2 Jenna Kakkonen Toita Karinalla. Iikalla täällä 9.00, Jennalla 9.80. Eli 80 aikaisemmin Jenna pääsee matkaan. Nyt katsotaan. Ajalla 9.971. Ja siirrymme ryhmään Superstock. Ja tässä on tulossa laittelu 1 Timo Eronen Kaavion mukaiseen soololähtöön radalle 1. Hurjasti ääriin Timo Erosen Blackback Challenger. Suomen nopein, Euroopan nopein, mahdollisesti jopa maailman nopein. Factory Stock kautta B. Siis nyt radalla 1 Timo Eronen.
Kaavion mukainen soolon lähtö. Tiimi näyttää tyytyväiseltä. Onnittelut. Jatko on siis Timo Eronen. Ja seuraavaksi meille tulee tähän radalle 1 Jarmo Markkanen, rata 2 Yrjö Upa-Vallius. Markkanen onkin siellä SM-pisteessä kakkosena ja oli lajittelun 4. Vallius on SM-pisteessä 3. ja oli lajittelun 2. Siellä Markkasella on tää eli nimettä 10.8. Ja nyt voisin heittää veikkausta, että kuinka pitkät keulat erot ottavat tavallisesti jotkut stopperit, varsinkin manuaalivaihteistolla varoitetut stopperit, kun ottavat todella näyttäviä keulia. Rata 1 Jarmo Markkanen, rata 2 Yrjö Upa-Vallius. Alkaa se hermopeli. Markkanen menee ensin toisiin. Kuva ottaa ihan rauhallisesti, lipuu siihen. Katsotaan Rikkaarden maaliin. Ja jatkoon menee Jarmo Markkanen. Seuraavassa parissa meillä on rata 1 Uiro Mikkola, rata 2 Jere Lilja. Uiro Mikkola tällä hetkellä on varustettuna suurimmalla SM-pistepotilla, oli laittanut 6. Jere sen sijaan ei ole vielä pisteitä kauhunut ja oli laittanut 2 kuitenkin. Eli sieltä on kova luu tulossa ensi-kaudelle vastaan. Rata 1 Uiro Mikkola, rata 2 Jere Lilja. Ilmoin päälle 9.87, Jerellä 9.03. Eli Mikkola pääsee matsaan pikkasen aikaisemmin, mutta nyt on taas se hermopeli. Kumpi menee ensin seittiin. Ja se oli Mikkolan osalta siinä. Jatkoon kruisailee Jere Liljäällä 9.852. Ja koska Kaaviossa ei ole, Kaaviossa sitten Liljalle on seuraavalla rummilla tullut koulu, niin kruisailee Semiin siitä suoraan. Vaan Kulopuiston ja kuin varikolta, että Tuilon tavarosta oli mennyt muskeli poikki ja pudonnut sinne männän päälle hyppimään ja aika huonosti kone oli mennyt. Harmittava takaisku. Eli tässä ottaa Arto Kulopuisto, ei Kaavion mukaisen soolon. Ja edelleen vedetään, vaikka soolona ajetaan, niin ihan täysillä päätyy. Ja nyt sitten taas tehdään pieniä säähavaintoja, eli rata on märkä. Emme voi ajaa tällä hetkellä. Ja toisia
testaavat rataa. Ja odotellaan hetken aikaa, mitä tulevan pitää. So the group is Pro Street and this is the first round. And Lars Berglund from Sweden is going to come and have a solo run, which is according to the qualifying ladder. Rata 2, Lars Berglund. Ja Berglund ottaa mahtavat burrikset tuonne puoleen väliin rataa. Taas saa laittaa kättä yhteen, siitä tiimit tykkää. Ja nyt Berglund rupeaa peruuttelemaan tuolta. Ja tästä tiimissä mennäänkin niin, että takanäyttäjä antaa radiolla ohjeet kuljettajalle. Että käännä left or right, vänster eller höger. Lars Berglund, ryhmä Pro Street ja Berglund tulee kaavion mukaiseen sooloon. Ja tässä haetaan täyttämatkaan. Ja indeksi on tässä 7,60 sekuntia. Pidettyä sen suoraan ja ajaa maaliin aikaan 7,629. Liekö Berglundin ennätys. Mahtavaa. Ja jatkoon siis Lars Berglund. Seuraava pari meillä on Oikarinen vastaan Vahtera. Tässä on kumpi tulee kummalle tuota leinille eli radalle. No radalle yksi saapuu Ossi Oikarinen, joka on SM-tilastossa tällä hetkellä ykkösenä, oli väistänyt ja jälleen mahtavat puhdikset herroilta. Saa laittaa kättä yhteen, siitä tiimit tykkää. Ja nyt peruutellaan tänne lähtöalueelle. Ovi auki. Ossi tulee sieltä, tuulettaa kabiinia samalla purnisöörit pois sieltä kabiinista, että näkeekin minne ajaa. Ja Ossillahan parasta 7,7 kaulassa, niin vahtaa 7,777. Ja ilman rikkeitä, ensimmäinen maalissa ilman rikkeitä ajanut on jatkoon menijä. Rata 1 Ossi Oikarinen, rata 2 Toni Vahtera ja ryhmä on Pro Street. Lähdetään toimiva Christian Etrasta käyttää kuljettajille tää Let's Go Racing.
Rata 1, Tosi Oikarinen, rata 2, Toni Vaahtera. Suoraan kumpion maalissa ensin ja jatkoon menee Ossi Oikarinen ajalla 7.623. Toni Vaahterilla aika 7.715. Onnittelut Oikarisen tiimille. Ja sitten viimeinen pari Pro Streetia, rata 1 Toni Stoll, rata 2 ja taas mahtavat kurrikset molemmilta herroilta. Saa läpi yhteen, siitä tiimit tykkää. Rata 1 Toni Stoll, rata 2 Kalle Mannerkoski. Mannerkoski peruuttaa näyttäjien ohjeiden mukaan Happarin ovi auki, tuulettaa kabiinia. Toni Stollilla taitaa tuo kabiini olla sen verran hyvin tuuletettu, että ei tarvitse paljon ovia aukoa. Molemmat herrat ovat lähtöoloissa, tehdään viimeiset testaukset, hiilipaikka, korkeinen säätö. Kierrosveron laitetaan päälle, Mannerkoski ilokaasut pois järjestelmästä. Vielä laitetaan ovet kiinni ja näytetään miehet tuolla kennoihin. Ja sitten päästetään heidät matkaan. Rata 1 Toni Stoll, rata 2 Kalle Mannerkoski. Kumpion maalissa ensin. Ja sen tekee Kalle Mannerkoski ajalla 8.442. Molemmilla kuljettajilla selvästikin suti tuossa, koska aika painu selvästi päälle 8. Mutta nopeammin tuonne maaliin pääsi Kalle Mannerkoski ja menee tällä 8.442 jatkoon. Toni Stollilla aika 8.546. Ja koska seuraavalla rundilla Mannerkoskelle tulee kaavion mukainen soolo, niin hän kruisaili tällä vedolla suoraan finaaliin. Ja seuraavaksi meitä hellitellään ryhmällä Top Door Slammers. Nämä autot pelaavat kovaa, vaikka ajavat kasumaijia eikä tuolta matkaa, mutta meteliä niistä piisaa. Jääntälajin mahtavuus on, tämä on näyttävä laji, tämä on nopea laji.
Superprojekti pikkasen pingertää, mutta hyvä aika tuli 4.201. Jatkoon siis Jari Sokura. Mutta Lauasmaan peli oli kyllä pelattu heti tuosta lähtötilanteessa. Tuli rengasväline. Se näkee tuosta asfaltista, kun se jättää tuommoista sakkiruutua tuohon. Ja Lauhusmaa joutui hölläämään huomattavasti. Ja jatkoon siis Jari Sokura. Seuraava pari meillä on Niskavaara, Siironen. Katsotaan kumpi herroista tulee kummalle puolelle. Ja sieltä näyttää tulevan Mikko Siironen ei kaavion mukaiseen sooloon. Juuri kuulin tuossa, että Niskavaaralta on vaihteisto sökönä. Ja haluaa homma. Tämmöstä on Motor Racing. Elikkä nyt kun Siironen teki ratarikon, eli ei ajanut loppuun omalla radalla, niin emme saaneet hänelle aikaa, mutta 60-jalkainen oli siinä 1 sekunnin kietteillä. Ihan tarkasti 1.033. Ja näyttää siltä, Jennan asennosta päätelen tuolla radalla, päättelen, että tässä kohtaa on öljyä. Eli laitetaan.
esiin. Lähtetään vielä sieltä Kaapo-Lehtosen konepelti alas. Lundgren on valmiina tuolla lähtöalueelle. Ja tässä vaan Lundgren ottaa ykkösradan ja Kaapo-Lehtonen turvaa siitä kakkosradalla. Käynnistymään, joten jatkoon kruisailee ajalla 5.139 Kaapo-Lehtonen. Liekkä tuolla line-upissa istuminen hieman hermostuttanut Jens Lundgrenia. Hän painoi kaasun pohjaan heti kun sytytti tuon stage-valon. Eikä lähettäjä ollut kerinyt käynnistämään kuusta, niin hänelle ei saatu edes aikaa. Mutta siis jatkoon Kaapo-Lehtonen. Ja näin Lundgrenin auto on saatu rullottua toiselle pahikon puolelle. Vapaa ja viimeinen on Korslander Kari. On sieltä tulossa. Siellä on Jarmo Ykari, Marko Leivo. Matkaa yhtiöstään Kuhmaisen. Tällaisia näyttää, että Jarmo Ykari on tuossa Venäjä ja Marko Leivo kakkosaralla.
ajalla 4.310. Tasaisilla reaktioilla lähdettiin matkaan. Nyberillä 0.082, Leolla 0.077. Mutta pidemmän korren tässä vei Marko Leivo ja hän kruisailee jatkoon sinne Lehtosen pariksi seuraavalle rundille. Ja nyt siirrytään ryhmään Pro eteen. Ruusunen. Ja siellä Junnila on pisteissä kakkosena, Ruusunen kolmosena, mutta lajittelun ykkösenä oli tänään Ruusunen. Ja Ilkka Junnilalta oli 10.13, Ruususella 11.72. Eli Junnila joutuu hetken aikaa odottelemaan tuossa viivalla ja katselemaan Ruususen Plymouth Valiantin takavaloja. Ryhmä siis Pro ET, rata 1 Ilkka Junnila, rata 2 Johanna Ruusunen. Ei riitä, sillä Ruusunen alittaa tuon ilmoittamansa indeksin ajalla 11.702. Eli jatkoon kruisailee Ilkka Junnila seuraavalle rundille ajalla 10.139, 217 kilometriä tunnissa loppu. Sitten seuraava pari. Meille tulee Marko Oranen. Johanenhan siitä erilainen kilpailukuski, että hän ajaa tuolla Korvetella tänne kisapaikalle, vaihtaa sen slitsitalle ja sitten lähtee ajamaan kilpaa ja ajaa vielä kotiinkin sillä. Mutta nyt Petri Vikkaoja radalla 1, Dialin indeksi 9.90, Marko Oranen kakkosradalla Dialin 13.90. Eli lasketaan. 4 sekuntia joutuu Petri Vikkaoja odottelemaan tuossa valoissa ennen kuin pääsee lähtemään Orasen perään. Oranen kruisaalle jatkona 13.958. Ja sitten viimeinen pari ryhmää. Rata 1 Hannu Kohlakka. Ja Kohlakalla täällä 8.0, Söderqvistillä 9.10. Eli hetken aikaa joutuu Söderqvist siinä odottelemaan. Tässä haetaan kilpakumppaneja seuraavalle rundille äskenkin voittaneelle Oraselle. Ja Junnilahan tuossa ekassa lähdössä niin kruisailee suoraan tänne finaaliin tämän kaavion mukaan. Ja riittää. Söderqvist kruisaalle jatkoon ajalla 9.227.
sitten mennään ryhmään Super Pro ET. Super Pro ET-ryhmähän oli beta-työkalujen sponsoroima ryhmä. Mutta nyt pistetään pelit seis. Ilmeisesti siellä taas vähän satelee. Niin, olin sanomassa, että tämä Super Pro ET-ryhmä on Super Pro ET-sarjaa tänä vuonna. Ja pääsponsorina on siellä beta-työkalut, jotka löydät 36sales.fi-sivustolta. Mukana on myöskin sponsoroimassa Vantaan Laatuauto, Rautakauppa Lehto, Martellius Exhaust, Road Machine Oy, Koutoprint Oy, Kaivutyö Pertti Huotari. Ja tässä sarjassa voittaja kuittaa 250 ihan rahapalkintona, runner-up 150, 3 ja 4 saa 50 lahjakortin tuonne Road Machineille ja suoraan omaan ilmoittamaansa indeksiin ajanut kuittaa vielä 100 extra potin. Mutta tsekkaillaan tilannetta, hetken aikaa laitetaan musiikkia siksi aikaa. Ja juuri korvanappiini saaman tiedon mukaan olemme valmiit jatkamaan. Rata on kuivahtanut käännösen hyväksi, eli siinä vähän rikki vettä. Ja nyt sitten se on tuulen mukana kuivunut pois. Ja siirrytään luokkaan Super Pro ET, ratayhteyttä ja Pekka Junnisella saa elinaikaan 8.99 ja sitten Lehto on 8.60. Eli Lehto jää hetkeksi aikaa tuohon viivalle odottelemaan, mutta se on tommonen vajaa 40 sekuntia, eli puolet silmän ratayhdyksestä. Ryhmä oli Super Pro ET, Tehtä Supercar ja ratayhteistä juniorina Juha-Pekka Lehto. Jatko Pekka Junnialla 9.067. Ja tässä parissa lähdetään hakemaan sitten kilpakumppaneen julkiselle seuraavalle rundille. Rata 1 Leino, Rata 2 Kim Döknäs. Ja Eka Leinolla täällä oli 9.40, Kimillä 8.9. Eli Leino pääsee vajaata sekuntia aikaisemmin lähtemään tuosta liikkeelle. Ja Kim Döknäs on siellä pitää äskenpisteistä kärkipaikkaa. Katsotaan miten tässä lähdössä käy. Rata 1 Leino, Rata 2 Kim Döknäs. Hermopeliä. Leino menee ensin keitiin. Kurvailee jatkoon ajalla 8.419. 247 kilometriä tunnissa oli maalikennolla vauhtia. Jatkoon sitten. Ja tästä parista haetaan voittajaa seuraavalle rundille. Tai siis jatkoon
Jarmo meni ja seuraavalle rundille. Ja seuraavalla rundilla odottaakin sitten Kalliomukainen soolo. Elikkä siitä helppo kruisi tänne finaaliin. Rata 1 Patrick Björkholm, dialin 8.30. Rata 2 Jenna Kakkonen, dialin 9.83. Björkholm alittaa oman identiteen ja jatkoon kruisailee Jenna Kakkonen. Ja sitten mennään ryhmään Stock, Superstock. Ja tässä meillä on Eronen vastaan Markkanen, rata 1 Jarmo Markkanen, rata 2. Kakkonen oli laittelun 4. Timo Eronen on tuolla aika hännillä S-pisteissä, mutta oli laittelun 1. Suomen nopeimmalla, Euroopan nopeimmalla, kenties maailman nopeimmalla Track Back Challengerilla. Mutta Jaro Markkanen, V8 Magazinen päätoimittaja, on kova luu. Hänellä taili 10.15, Timo Erosella 8.39 sekuntia. Katsotaan kuinka tässä lähti käy. Rata 1 Jarmo Markkanen, rata 2 Timo Eronen ja hermopeli on alkanut. Timo on jo freestageissa, Markkanen vielä liruttelee sinne. Ja näin kumpi menee ensin stageen. Renkaan liikkeestä päätellen se tekee Markkanen. Sitten Eronen krusailee jatkoajalla 8.424 ja Timolla kans mahtilamppu 0.014. Sitten meillä on Marko Tulopuisto radalla 1, Henry Jalava radalla 2. Tulopuisto dialin 10.18, Jalavalla 10.70. Voittoon ajaa Arto Sulopuisto huonommasta reaktorista Olvesta ja aika maalissa 10.188, loppunopeus 200 kilometriä tunnissa. Sitten mennään ryhmään Junior Roster. Ja siellä tulossa on radalle 1 Eetu Laine Kaavion mukaiseen sooloon. Eli tästä kellon käynnistäessään, kun käynnistää tuon ajanoton, niin sillä kruisailee sitten seuraavalle rundille eli semifinaaliin. Ja Eetu-Lainenhan pitää siellä SM-pisteissä kärkipaikkaa ja pitkälle hän on tässä jo ajanutkin. Ja jatkoon ajalla
8,090. Viimeksi hänellä oli 8,08. Kykykoira oli yksi Helmi Oikarinen, rata 2 Valtteri Manninen. Ja tästä haetaan etulaineille kilpakumppaneja seuraavalle tunnille. Manninen on siellä S-pisteessä ykkösenä, oli lajittelun 3 tänään. Helmi oli lajittelun 13. Rata 1, Helmi Oikarinen Daili 8,22 sekuntia, rata 2 Valtteri Manninen Daili 8,25 sekuntia. Ja se vie hänet jatkoon. Jatkoon siis Helmi Oikarinen ajalla 8,243. Rata 2 Karre Paakkari. Karre Paakkarihan on S-pisteissä 3. sijalla. Ja katsotaan miten tässä käy Jerellä. Dailin on 13,60 ja Karlo on 8,03 eli 5,5 sekuntia joutuu Karle odottelemaan tuossa lähtöviivalla omaa lähtövuoroa. Tässä ne hermot punnitaan. Katsotaan miten hereillä Jungin lähtöpistet ovat. Rata 1 Jere Mesinen ja rata 2 Karle Paakkari. Mahtava lamppu 0,017 Jere Mesinen. Riittääkö voittako indeksin? Voi ei, Jere Mesinen alittaa oman indeksinsä, joten jatkon kruisailee Karle Paakkari ajalla 8,109. Seuraavaksi meille tulee Junnukästöistä viimeinen pari. Rata 1 Alisa Ritola, Dailin 8,20. Rata 2 Peppilä Kangas, Dailin 8,98. Rata 1 Alisa Ritola, rata 2 Peppilä Kangas. Ryhmä on Junnukäster ja huoltamassa Alisa Ritola. Sen tekee Alisa Ritola ja kruisaili jatkonäillä 8,239. 125 kilometriä tunnissa loppunopeutta. Ja taas on katse käännetty kohti taivasta. Liekö sieltä? Tuleeko sieltä vettä kenties? No, tämä asia tarkistetaan. Seuraava ryhmä siis on Junior Bike. Ja siellä meillä on ensimmäisenä parina radalla 1 ja 3, rata 2 Jakobson. Kim Jakobsonin pyörä stumppaa tuohon murniseen. Mennään se käyntiin. Ajaako peräti ilman murnista suoraan tuohon lähtöalueelle. Rata 1 on Home Dailin 7,55. Rata 2 Kim Jakobson Dailin 7,00. Ja ryhmä on Junior Bike.
Niinpä siinä käy, että Jone Holm cruisailee jatkoon ajalla 8.117. Seuraavaksi meille tulee Rata 1, Veli Kortelainen, Rata 2, Olle Salovaara. Ja jos muistan oikein, Veli Kortelainen johtaa S-pisteitä ja oli lajittelun kakkosena. Salla Salovaara keikkuu siellä 10-11 sijoilla. Veti Kortelaisen indeksi, dialin indeksi on 12.70. Sallan dialin indeksi on 7.35. Eli taas puhutaan useista sekunneista, 4,5 sekuntia. 4,5 sekuntia menee ennen kuin Salla pääsee lähtemään Vetin perään. Siellä on Salla jo freestageissa, kun lähettää käskyttää kuljettajat pois. Vettä näyttää tulevan taivaalta. Ja laitetaan pelit seis. Kylläpä nyt on rikkonainen päivä. Tämä varmasti harmittaa kuskeja, tiimejä, mutta niin se harmittaa myös toimitsijoita. Koska ajamaanhan tänne on tultu. Ilman teitä ei olisi meitä. Ja näyttää, että sitä vettä tulee sitten ihan sillä tavalla, että pyörät työnnetään kokonaan pois tuonne Lainamin puolelle. Ja laitetaan musiikkia nyt siksi aikaa, kuritetaan äitiluontoa hieman rock'n'rollilla, jospa se siitä auringoksi vielä kääntyy.